Apulan on mukavat pojat tässä. Apulannan mukavat pojat tässä. Terve. Apulannan pojat tässä. Terve. Moi. Nythän on näin, että me soitettiin vuonna 1993 nuorison taidetapahtumassa, mikä oli tämmönen nuorison kulttuurihäppeninki. Ja me saatettiin vähän niin kuin voittaa se. Ja se oli todella hieno juttu siinä mielessä, että me oltiin nuori bändi, me oltiin todella ruotoinen ja aloitteleva semmoinen. Oltiin äärettömän innokkaita, mutta toi tapahtuma potki me todella paljon eteenpäin. Nuorison taidetapahtuman myötä me soitettiin ensimmäiset Heinolan ulkopuoliset keikkamme. Sen jälkeen meihin alkoi uskoa muutkin ihmiset kuin vain me itse. Se oli ikään kuin ponnahduslauta vähän isommille lavoille. Me ei sitä silloin tajuttu, mutta sen on huomannut jälkeenpäin, miten iso merkitys sillä oli. Sen taidetapahtuman ikään kuin rahoitti silloin aikanaan Veikkaus. Ja Veikkaus on jeesannut tässä vuosien varrella aika paljon tätä erilaista nuorisotyötä. Maailman, oliko nyt jotain bändikämppää, festaria? No, kaikkea mahdollista. Ja Veikkauksen ja sitten tämän nuoren kulttuurisäätiön kanssa kehittiin nyt tämmöinen eettinen systeemi, mihin me tarvitaan vähän sun apua. Nimittäin, meillä on todella kova biisi, mutta meillä ei ole sanoja. Tee sä ne sanat. Ja tee hyvä. Ihan omasta päästä, omasta elämästä. Muokataan se sitten kimpassa semmoiseksi hyväksi toimivaksi kappaleeksi. Mutta sulla on toukokuun loppuun aikaa tehdä sitä tekstiä. Lähetä se meille sitten, kun on valmista. Jos sulla on ollut jotain ajatuksia, mitä sä oot niin kuin aina halunnut biisiksi laittaa, niin nyt voisi olla sitten hyvä aika kirjoittaa ne paperille tai mieluummin tietokoneelle ja lähettää ne meille mailitse osoitteeseen apulantaofficial@gmail.com. Ja kisahan alkaa siis NYT nyt. Niin kuin now.